Ostava asiakas. Opettele pohtimaan kriittisesti, paljonko mahdollisia eli potentiaalisia asiakkaita oikeasti on. Ostava asiakas täyttää kaikki 3 kriteeriä. Hänellä on tarvetta ja rahaa ja ostohalua. Moni sortuu liian positiivisiin arvioihin asiakasmääristä. Tällöin käytetään kriteerinä vain yhtä tai 2 näistä. Kuka ei ole asiakkaani? Monella on tarve ja ostohalua, mutta ei rahaa. Aika yleinen tilanne. Rahaa puuttuu. Luonnollisesti kauppa ei synny, jos rahaa ei ole. Esimerkiksi jos talvitakki on kulunut tai rikki, tarvetta ja ostohalua olisi ostaa uusi. Mutta jos rahaa tähän ei ole, ostos jää tekemättä. Yritys voi koittaa vaikuttaa tarjoamalla osamaksua ynnä muita luotollisia maksuvaihtoehtoja. Joillekin voi olla tarve ja rahaa, mutta ei ostohalua. Ostohalun herättelyn täytyy vedota tunteisiin. Pyri löytämään asiakasta puhuttelevia hyötyjä. Esimerkiksi henkilö on varakas ja kiireinen töissä. Hänellä olisi tarvetta ostaa siivouspalveluita, mutta hän on säästäväinen ja siivoaa mieluummin itse. Tai hän ei halua päästä ketään kotiinsa. Syitä ostohalun puuttumiselle voi olla useita. Sitten on niitäkin, jotka ihastuvat, heillä on ostohalua ja heillä olisi myös rahaa, mutta ei tarvetta. Tämä ongelma on helppo voittaa hyvällä myyntityöllä. Esimerkiksi kaunis sohva tai taideteos voivat aiheuttaa ihastusta ja tuntua houkuttelevilta. Jos kotona on jo sohva tai seinätilaa taululle ei ole, tarve puuttuu. Jos asiakkaalla on rahaa, myyjän tulisi keksiä sopivia tarpeita, kuten hemmottelu. Muista siis varmistaa, että lasket mahdollisten asiakkaiden joukkoon vain henkilöt, joilla on sekä tarvetta, rahaa että ostohalua. Tämän oppimateriaalin on suunnitellut ja toteuttanut Anu Lehtimäki. Kiitos mielenkiinnostasi.